Huuetaan nostohuutoina. Vitonen on pienin korotus ja sitten esimerkiksi 100 jälkeen mennään 10 korotuksilla ja 500 jälkeen 50. Huutokaupan pitäjä pidättää oikeuden hyväksyä tai hylätä tehty korkein tarjous. Tarkoittaa sitä, että mitään tappihintoja tänne ei ole tultu hakemaan, vaan myöskään jos jonkun tavaran käypä arvo on 1000 €, niin sitä ei kyllä niin vielä 10 myyä minä sen hylkeen. Mutta tarkoitus on, että kaikki tavarat myyvän, että mitään tappihintoja näille haetaan. Ja sitten maksutapa on käteinen, pankkikortit, debit, credit, Visa Electron, Visa ja Mastercard. Eli normaalit nämä luottokunnan maksukortit. Ja huutonumero pitäisi olla jokaisella, joka meinoo tavaroon huutoon. Se kannattaa ottaa, vaikka ei nyt ajatteliskaan. Ja se tapahtuu silleen, että voi koko huutokaupan ajan niin käydä sitten tuonne kassalle maksamassa sen huudon sillä huutonumerolla. Nimellä ei pelata ollenkaan tässä huutotilanteessa. Tavarat myydään siinä kunnossa ja niillä varusteilla, kun se huutokauppa hetkellä on, ilman takuuta, vaihto- tai palautusoikeutta. Jos me varmasti tietää, että joku tavara on rikki, niin sitä ei ehjänä myyä. Tuolla on esimerkiksi noita työkaluja, niin ne on melkein kokeiltu kaikki ja meillä on tieto siitä, mikä niistä toimii ja mikä ei. Ja huutomaksut tullaan suorittaa huutokauppapäivän aikana. Marko Hiltunen päivystää tuolla oven luona, että tavaroa ei lähde hallista pihalle ennen kuin se on maksettu. Huudettu ja maksettu tavara pitää viedä välittömästi pois tai viimeistään seuraavana arkipäivänä, mutta sitä voi sopia meidän kanssa, jos ei tänään saa vietyä. Omistusoikeus myytyyn tavaraan säilyy myyjällä, kunnes tavara on kokonaan maksettu. Ja arvonlisäverosta sanoisin sen verran, että meillä on, minä olen ottanut myyntitoimeksiantoja, meillä on 2 eri yrityksen tavaroa myytävänä ja ne on arvonlisäverollisia 24%. Ja tämä huutohinta sisältää aina arvonlisäveron. Eli teidän ei tarvitse sitä miettiä mielessä, että paljon se sitten tulee kokonaisuudessa maksamaan. Virpi laskoo tuossa kassalla sen arvonlisävero-osuuden. Eli huutohinta on ostohintaa. Ja siinäpä ne on. Sitten ei kun ruvetaan paukuttamaan. Aloitetaan tuolta oven vierestä ihan järjestä. Sen verran esittelen, Iida toimii tässä kirjurina ja Eero Turunen puhvetti ja pyörittäjä ja Virpi Oinonen on kassalla. Aloitetaan täältä nurkasta. Täällä on 2 kappaletta pop-up-telttojen runkoja. Ja näistä sopii aika kätevän rillikatokseen, kun kävi ropparista ostamassa vihreän tai harmaan kevytpeittäjä pyyhkässä nää pystyyn. Näissä on molemmissa pientä sepittämistä, mutta alumiinia nämä on. Ja tarjouksia näille pop-uppi teltan rungoille. Onpas hiljaista huutokaupassa. Ei tarjouksia. Sitten otetaan ja olette nämä kaikki käynyt läpi. Täällä on vanhoja käsityökaluja. Siellä on vintturia, soparenkiä, silitysrautoa, höylee. Paljonko tälle laatikolle tuota sintoa? Missä se vitosen ukko on? Täällä on. 5 € ensimmäinen. 5 € toinen. Ja 5 € kolmas kerta. Ja numero on 3. Vanhoja työkaluja. Käyttämättömiä lippahattuja, koko laatikollinen. Tässä nyt on varmaan 3, 4, 50. On sinistä, on mustaa, on punaista.